Hei, kiitos. Huomenta vaan kaikille. Mä oon Jaakko Lehtinen, vasta Opus Capitalla, meidän ohjelmistorobotiikka-liiketoiminnasta. Ja meillä on ollut suuri ilo olla mukana tässä Palkeiden kärkihankeleimankin saaneessa robotiikkakäyttöönotossa. Tässä on päivän aikana varmaan tullut jo selväksi suurin piirtein, että mitä se ohjelmistorobotiikka tarkoittaa, mutta mä otin siitä nyt kuitenkin yhden slaidin mukaan, että jos puhutaan ihan puhtaasti siitä RPAn perusmääritelmästä, niin kyse on tämmöisestä yleiskäyttöisestä automaatioteknologiasta, jolla voidaan käytännössä mikä tahansa sääntöihin pohjautuva manuaalinen toistuva rutiini automatisoida. Ja se, miksi näitä sanotaan roboteiksi, vaikka tässä on kyse tietokoneohjelmaa tehtävästä automaatiosta, niin on se, että näillä roboteilla on perustietokoneohjelman lisäksi se lisäominaisuus, että ne voi näitä olemassa olevia käyttöliittymiä ja sovelluksia käpistellä vähän ihmisen tapaan, eli käytännössä painella niitä softissa olevia nappuloita tai kirjoitella kenttiin tai mennä ainakin web-sivulle noutamaan tietoa. Ja kuten tuossa on tullut jo ilmi, niin kuin Eijankin siinä yhdellä slaidilla hauskasti näkyy, että siellä tehdään niin kuin käyttöottoa ja testausta ja tuotantoa yhtä aikaa sikin soki siinä projektin matkan varrella, niin se on, oikeastaan se on hyvä pointti, että robotti on vähän niin kuin uusi työntekijä siinä tiimissä ja sillä voidaan pikkuhiljaa opettaa niitä asioita vähän niin kuin ihmiselle ja sitten kun se osaa jonkun tietyn osa-alueen, niin se voidaan viedä tuotantoon, että se on semmoista niin kuin tosi äärimmilleen vietyä ketteryyttä sisältävää työtä. Ja nykyään tosiaan ihan puhdasta RPA-teknologia, se on sääntöihin pohjautuvaa, mutta sitten se kysymys kuuluu, että mitä tämän robotiikan jälkeen ja mitä manuaalisia rutiineita meille vielä jää, joita se robotti yksin ei voi tehdä, kuten niitä tämmöisten strukturoimattomien vaihtelevien syötteiden niin kuin ymmärtämistä. Ja tämä teknologiahan kehittyy kovaa vauhtia ja varmaan niin kuin jatkossa nähdään tämmöistä niin kuin ihmiskieltä ymmärtäviä ominaisuuksia esimerkiksi enemmän, mitä sitten voidaan hyödyntää automaatiossa. Ja me kun aloitettiin toi robotiikan tutkiminen Opus Capitalissa muutama vuosi sitten, niin me tehtiin semmoinen video myös siitä, mitä tämä meidän mielestä näyttää. Robotti ja ihminen tekee yhdessä töitä. Mä ajattelen, että täällä varmaan tänään aika paljon julkishallintoa paikalla, niin mä tuossa ennen kuin puhun sitä Palkeiden projektista, niin otin yhden slaidin näistä ohjelmistorobotiikan toimitusmalleista. Että yksi semmoinen mun mielestä olennainen take away nyt, kun näitä kilpailutuksia on käynnissä ja käynnistymässä, niin on
on se, että kehottaisin miettimään, että millä tavalla haluatte viedä sen läpi sen hankkeen ja ottaa robotiikkaa käyttöön ja kuinka paljon te haluatte tai ette halua, riippuen vähän ambitioista sitä tiimistä, niin sitä osaamista itsellenne. Ja jos ei nyt mennä kaikkiin noihin yksityiskohtiin, niin tuossa ääripäissä mä sanoisin, että tuossa vasemmalla on automaatiopalveluna malli, missä ideana on se, että teillä on robotteja tavallaan etätyöntekijöinä, jotka sitten jostain pilvestä etäyhteyden läpi tekee niitä teidän prosesseja, ja siinä oikeastaan sitten asiakkaan vastuulle jää se niiden prosessien opettaminen toimittajalle, joka sitä äärimmillään voi huolehtia käyttöönotosta tuotantoon kaikista vaiheista. Ja sitten tuossa kolmantena vasemmalta on tämä asiakkaan ympäristössä malli, mikä on sitten oikeastaan se toinen ääripää, että siinä perustetaan asiakkaalle itselleen se robottituotantoympäristö ja pyritään sitten tyypillisesti, jos se ympäristö on asiakkaalla, niin myös asiakkaalle ne kaikki siihen RPA-teknologian käyttöön liittyvät kyvykkyydet opettamaan siinä käyttöönottoprojektin matkan varrella. Ja sitten on tietysti erilaisia välimuotoja, tämmöisiä hybridimalleja, missä osan käyttöönotosta tekee toimittaja ja osa saattaa olla siellä pilvessä. Mutta tämä on mun mielestä semmoinen hyvä miettiä, että miten sen haluaa sen projektin juoksuttaa, että haluatko sen ympäristön rakentaa itselle ja mitkä on ne vastuut liittyen käyttöönottoihin ja siihen jatkuvaan tuotantoon, mitä haluaa itselle. Muistaen sen, että se robottikin vaatii sitä aina välillä ylläpitoa ja uudelleen opettamista, kun ne järjestelmät muuttuu, niin kuin nyt kuultiin jo, että oliko se Rondo, missä oli versio vaihtunut ja sitten robotille pitää näyttää tavallaan se uuden käyttöliittymän mukaan se, että miten siellä navigoidaan. Ei välttämättä mitään maailman vaikeinta, mutta kuitenkin jonkun pitää siitä huolehtia. Ja tässä palkeiden RPA-toimituksessa, niin kuin meidän näkökulmasta, mitä se sisältää, niin siinä tämä toimitusmalli tosiaan on omassa ympäristössä. Siinä on niin kuin hieno tahtotila nimenomaan niin kuin tulla palkeilla omavaraiseksi RPA:ssa ja olla tavallaan suunnannäyttäjänä siinä, että miten tätä teknologiaa käytetään julkishallinnossa ja me yritetään nyt tässä projektiaikana sitten auttaa palkeita pääsemään siihen tilaan. Eli ohjelmistolisenssit tuossa nyt aika triviaali palanen sitä toimitusta, mutta sitten varsinaisesti se niin kuin meidän osaaminen on siinä niin kuin ratkaisun suunnittelussa ja asentamisessa ja käyttöönotossa ja erityisesti siinä, että nyt ollaan yhdessä palkeiden kanssa tehty näitä neljää ensimmäistä automaatiokäyttöönottoa, niin kuin Eijanen jo tuossa kuvasikin. Ja siinä ihan alussa taisi lähteä liikkeelle sillä tavalla, että meidän implementoijat oli tavallaan niin kuin päävastuussa siitä, että implementoitiin se automaatio. Ja nyt kun projekti on jatkunut, niin se on mennyt enemmän ja enemmän kohti sitä yhdessä tekemistä, eli meidän henkilöt on siellä asiakkaan tiimin kanssa implementoimassa, mutta kyllä se niin kuin paras oppi tulee nimenomaan sillä tavalla yhdessä tekemällä. Sitten on näitä koulutuksia, mistä Eija mainitsi, eri tasoisia vähän eri kohderyhmille. Pisin yksittäinen koulutus on taisi olla 4 päivän mittainen, mikä on pariin kertaa järjestetty, missä saa nämä perusvalmiudet sen automaatiotyökalun käyttöön. Ja sitten projektin jälkeen tietysti on niin kuin tukea ja neuvontaa sitten, mitä on sitouduttu tarjoamaan ja tarvittaessa lisäapua tässä niin kuin jatkokäyttöönotoissa. Ja muutamia havaintoja mä otin tähän tästä niin kuin asiakkaan ympäristöön tehtävistä projekteista ja mitä mä oon tässä palkeiden kanssa opittu. Ja ykkönen nyt on aika ilmeinen, että niin kuin yhteistyö ja luottamus on tosi tärkeää ja musta tuntuu, että siinä on onnistuttu todella hyvin, että niistä meidän henkilöistä huokuu semmoinen innostus kyllä, kun he kertoo tästä projektista ja kertoo, että mitä heille kuuluu ja miten tässä sujuu. Ja just ITstä tulikin jo Eijallakin maininta ja täytyy sanoa, että mun mielestä niin kuin se on tosi avainroolissa, oli toi toimitusmalli mikä tahansa, että jos kuuntelee niitä RPA-teknologiatoimittajan juttuja siitä, että tämä ei ole IT-hanke, niin jos sen perusteella laittaa IT-syrjää ja ei kerro, että mitä odotuksia on, niin
ja mitä heiltä tarvitaan, niin sitten tulee helposti näitä viiveitä. Ja mä luulen, että siinä on niinku se yksi meidän oppi, että me olisi voitu sitä käyttöpalvelutoimittajaa vielä aktiivisemmin päivittää ja pitää mukana projektin alusta asti. Sitten tuosta osaajista me puhuttiinkin jo, että se implementointi vaatii tietynlaisia osaajia, joilla on näitä analyyttisia systeemiajattelijan kykyjä, mutta myös jonkin verran tämmöistä teknologiaosaamista. Ihan kenestä tahansa ei välttämättä ole ikinä RPA-ohjelmoja, vaikka näin jotkut sanookin. Tämä jatkuva apu me on todettu ja entistä enemmän niin kuin opittu, että se on niin kuin se oikea tapa oppia. Kurssit unohtuu, mutta se, että päivittäin tehdään yhdessä ja sparraillaan, niin se auttaa. Ja epäluuloihin auttaa tietenkin viestintä. Siinä mun mielestä on hienoa, että Palkeilla on ollut tämmöinen tosi ihmislähtöinen tulokulma. Ja mun mielestä näissä teidän esityksissäkin aina paistaa se, että mitä työntekijöitä on ajateltu, eikä pelkkää teknologiaa. Ja vahva visio, hyvä projektipäällikkö. Ja se sisäinen viestintä tuli vielä kerran siellä kuudennessa bulletissa uudestaan, niin on kyllä niin kuin auttanut tässä onnistumisessa ja tehnyt tästä niin kuin projektista helpomman kuin mitä se olisi voinut olla. Sitten seuraavaksi tuleeko Eija takaisin lavalle? Joo. Kiitos.